Lounan ja Inna sydäntä. Vittu, tää meni vituiksi, saatana. Ensimmäisestä soinnusta lähtien. Tän siitä seuraa. Noniin! Ootte sitten valmiita? Se menee näin. Louna ja Inna sydän talvella vuonna kivi. Vedettiin illokaasua ja syötiin paperia jossain rööperissä. Muistatteko Louna ja Inna kun mentiin kolmistaan naimisiin? Katosta lohkeili laasti, eikä pitänyt tietää mitä huomenna, ei mitä yli huomenna, kun kadut oli meidän. Minä olin pennitty rahamies, ja ne mustat lasit silmillään. Sateessa oli nuoruus. Aina kun kutsuttiin, minä tulin. Kun pallo heitettiin, minä menin hakemaan, jos joku rotutatti.